Moi! Tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mun nimi on Maano. Maano meikkaa kanavalta. Ja tänään me tehdään vähän syksyisempää meikkiä. Ja mä oon ollut iso fani noitten tekopisamien tänä vuonna. Joten mä ajattelin, että me voitaisiin tehdä niitä myös tänään. Ja semmonen suht easy silmämeikki ja vahvat huulet, koska se on ollut aika iso teema monena vuotena syksynä, että on tummat huulet ja muuten suht yksinkertainen meikki. Ja mulla on ripsiväriä ja kulmankarvoissa jotain jäljellä, koska mä olin tänään töissä, joten älkää välittäkö siitä. Mutta tehdään meidän pohja ensin. Aloittakaa jollain kosteusvoiteella, mitä te olette tottunut käyttämään. Mä käytän tämmöstä Mäkin Strobe-kriimiä, missä on niin kuin kuultavuutta, mutta myös kosteuttavia ainesosia. Sitten seuraavaksi mä pistän pohjustajaa. Tätäkin voi toki käyttää mitä vaan, mutta mulla on tämmönen mun Luotto Mäkin Prep and Prime-sarjasta olevaa Skin-pohjustajaa. Pysyy meikkivuoden pitkään kasvoilla. Ja sitten mä otan tämäkin Studio Fix Fluidia, joka on mattapintainen ja myöskin sekä iholle kautta rasvottuvalla ja suht peittävä, mutta mä pistän sen Beauty Blenderillä, niin se ei ole niin paksua. Mutta toki voitte käyttää kevyempääkin ja suosittelenkin käyttämään kevyempää. Ja sitten mä laitan peiteainetta silmien alle. Mä oon käyttänyt ikuisuuden tätä Pro Longwearin peiteainetta, koska mun mielestä tää vaan toimii ja pysyy kuin tauti ikuisuuden silmien alla. Ja sitten myöskin puuteroidaan. Muistakaa ennen kuin pistätte minkään sortin aurinkopuuteria, varjostusväriä, poskipunaa, että te olette puuteroinut hyvin, koska oh lord, sitä kun iskette voidemaisen tuotteen päälle puuterimaista, niin siitä jää aivan järkyttävät rajat, joten puuteroikaa hyvin. Ei tarvi välttää niin paksusti jollain meikkipuuterilla, mutta kunhan niin puuteroitte. Sitten mä otankin tän yksin varjostuspaletin. Ja siitä vähän sekoittelen sävyjä, joten se väri ei ole tärkeä. Mutta sekoitelkaa joku sävy, jos teillä on myöskin tämä paletti. Ja mä varjostelen vähän mun kasvojani, koska mä tykkään yleensä aina melkeinpä varjostella. Oli sitten aurinkopuuteria taikka sitten tätä varjostusväriä. Käyn noin kasvojen reunukset, leukapielet ja posket on melkein tärkeimmät meikäläisellä. Sitten pistetään tämmöstä suht persikkaista poskipunaa, koska jotenkin mun mielestä syksyyn sopii tosi hyvin tämmöset persikkaiset värit, joten minä käytän tätä. Ja tämäkin on Nyxiltä. Ja tässä on pikkasen semmosia kultahippuja. Ei mitenkään hirveästi, mutta muistaakseni ihan pikkasen vaan. Ja mä tykkään käyttää poskipunaa, niin kuin näette. Aika lailla koko kasvojen alueelle tuohon poskinuiden päälle ja varjostuksienkin päälle. Ja sitten tämä upea uusi Strobe Genius paletti Nyxiltä, ja mä käytän tästä tämmöstä vähän niin kuin champagnen väristä, suut vaaleita kuitenkin. Ja mä pistän tätä tuohon poskipäille. Ja totta kai myöskin vähän sen ehkä aamurinkaareen ja nenän päähän, mutta mä oon yrittänyt nyt vähentää näitä paikkoja, mihinkä mä pistän tätä strobe-kriimiä, että käytän yleensä lähinnä niin kuin aamurinkaareen ja poskipäille. Mutta tehkää toki miten itse olette tottuneet. Ja sitten mä otan tämmösen Nyxin Full Throttle paletin ja mä käytän tämmöstä helmiäistä tosi ihon väristä lumiväriä ensin tästä. Ja sitten mä pistän sen sormella. Niin mä pistän myöskin tän seuraavan väri, mikä oli vähän semmonen oranssin tai bronssisen kultaisempi. Ja mä pistän sitä tuohon ulkonurkkaan. Mä laitan näin siksi sormella, koska jotenkin sormella saa vähän enemmän sitä pigmenttiä pihalle tämmöisistä tai helmiäisistä luomiväreistä. Sen takia, koska sormen öljyt periaatteessa sitoo sen luomivärin paremmin siihen, joten siksi mä pistän sen tähän nyt sormella enkä siveltimellä. Mutta toki mä käyn häivyttelemään sen siveltimellä sitten.
Sitten mä otankin tämän rajausvärin, nestemäisen, mutta olen kyllä käyttänyt monesti keelimäisiäkin, mutta mä jotenkin nestemäiset on mun juttu, koska se on vähän nopeampi. Mä teen aikamoiset rajaukset, koska mä oon jotenkin tottunut tekemään oikein kunnon kissarajaukset. Ja se sopii mun mielestä tämmöiseen vähän kevyempään silmämeikkiin, että on vahvemmat rajaukset. Ja sitten mä alankin tekemään tätä tekopisamia. Mulla on tämmönen Mäkin tussi, mikä on siis tuota ihan kulmakarvoille tarkoitettu, mutta siis painelen tätä ensin tuohon ihoon. Ja sitten mä käyn sormella sieltä perässä vähän niin kuin painelemassa uudestaan, että siitä lähtee se ylimääräinen pigmentti, että ne olisi vähän kevyemmän näköisiä. Tää olisi luonnollisemman näköinen, jos ei olisi näin peittävää pohjaa. Mutta meikäläisellä ei tällä hetkellä ollut sellaista käsissä. Joten tällä mennään. Ja mä tällä hetkellä halusin keskittyä vaan pelkästään tohon niin kun nenän päälle, tohon keskelle. Et toki sitten jos haluaa tehdä ainomat, niin pitäisi pistää vähän niin kun joka puolelle. Sitten mä kävinkin laittamaan TK-räpsyt, koska totta kai on pakko olla tekoräpsyt ja korjasin vähän kulmakarvoja nekin. Mutta me jatkamme huulipunalla. Mulla on tämmönen ikuisuuden vanha Seppälän huultenrajauskynä. Ja tää on kyllä tosi hyvä, että jos näitä löytyy vielä, niin käykää ihmisessä ostamassa. Mutta mikä tahansa viininpunainen kynä käy. Ja mä rajaan sillä mun huuleni ensin ja sitten myöskin väritän ne niin kuin suurin piirtein kokonaan. Ja sit kun ne on väritetty, niin mä pistän Nyxin Butter Lipstickia tohon päälle, mikä oli kans tämmönen tumma viininpunainen. Tosi näytti väri ja tosi mukavan tuntunen huulilla, mitä huomasin sitten päivän aikana. Ja tässä kukaan sitten suurin piirtein tässä, paitsi että mä laitan tätä Mäkin mineraalisuihketta meikin päälle, että se kiinnittyy ja vie sen puuterimaisuuden pois siitä. Ja me ollaan valmiita. Tästä todellakin voisi kipata niin kuin tämän peittävämmän pohjan, laittaa kevyemmän niin kuin vaikka CC-voiteen tai BB-voiteen. Ja ei ole todellakaan pakko laittaa tekoripsiä, mutta koska meikäläinen on vaan obsessioitunut niihin, niin mä käytän niitä melkein joka päivä, jos mä meikkaan oikeasti kunnolla ja meen johonkin, niin mulla on tekoripset. Mitäs muuta muutoksia tähän voi tehdä? Mun mielipide tosta Strobe-paletista on, että se on aivan uskomaton. Tykkään sitä tosi paljon. Ne erittäin nätit noi värit. Ja nythän on tulossa uusia niitä paletteja yksiltä myöskin, missä on todella monta nappia yhdessä. Että nää on nyt näitä Full Throttle-paletteja, nää neljän. Mutta niissä on myöskin niitä semmosia isompia malleja, että ne vois olla kans siistejä nyt syksyllä. Joo. Ei ole hirveän mitään erikoiset. Niin kuin mä tiedän, että ei ole mikään todella uusi luukki, mutta jotenkin mä suosittelen kokeilemaan näitä tekopisamia, koska se on ollut tosi jännää. Ne sopii tosi monelle, joten kokeilkaa ihmeessä joku päivä jollain kuumakynällä tehdä vähän pisamia. Nämä on tänään vähän tämmöiset selkeästi niin kuin piirretyn näköiset, mutta jos käyttää pehmeämpää rajaus kulmakynää, niin sitten niistä saattaa saada vähän luonnollisemmat. Jees. Mutta kiitos todella paljon, että katsoitte ja nähdään seuraavassa. Moi moi!